purpose of me. En jäänyt analysoimaan tilannetta, mutta Protos löyti jonkun paritussääntövirheen, mikä oli pakko hyväksyä, väreihin liittyvä. Johtuen ehkä siitä, että kaksi pelaajaa on valovuoden edessä muita, ja sitten on nostettu yhden pisteen pelaaja pöydälle 5. Eli siellä on jotain sääntöjen vastaisia parituksia Protos antanut. Se oli pakko vaan hyväksyä, että päästään kilpailussa eteenpäin. Okei. Ykköspöydällä on yllättäen Tapani Sammalvuo, Sami Kali. Kakkospöydällä Annu Pihlansalo, Esko Koskimaa. Kolmosella Arto Elomaa, Vilkas. Arto Elomaalla Kiviaoja, nelosella Kokkala, Sipilä. Muut voitte katsoa täällä. Niin, tuomarilla ei ole mitään tehtäviä, jos ei ole sopivia pelaajia. Von und Zun Esperanton opetus ei ole oikein mennyt perille, mutta hän opettaa sitä ihan vähän. Taluttakaa Tapani pöytään, koska hän ei muista, missä hän istui viimeksi. Hän on ylittänyt pistemäärän, mikä oli kilpailun tavoitteena. Pelaa parasta kautta. Joo. Luemme Pasekoomissa sitten parhaat kommentit. Menkää sinne, missä ne numerot on pöydässä. Sinne yhteen kliin. Pöydät on numeroitus niin. Siellä, ne eivät vaihdu. Pitää olla sininen. Mikä sininen? Parittomat on sinisiä ja parilliset on valkoisia. Täällä on vaan numerot ja nää pöydät. Joo, pöydät on ollut koko päivän numeroitu. Täällä on sinivalkoinen turnaus. Kun olette valmiina, niin kellot voi käynnistää. Tämä on kuolla kolmaa vastaan. Tämä on vapaa paikka, niin